No niin, morjesta kaikille taas. Nyt jatkuu taas Corolla-projekti. Tänään katsotaan, saadaanko me tuolla maalinpoistoaineella sitten, niin tota punaista maalia lähteen poistosta. Ja niin nyt on kolme erilaista, että siinä on spreitä ja paria eri purkkimallia. Että katsotaan nyt, miten niillä sitten rupeaa lähteen tuossa, kun saa leviteltyä niitä ja tollaan. Joo niin, toisella aineella lähti vaan ton verran tästä lokasuojasta tuota maalia irti. Että. Ja katsotaan kohta sitten, että mitenkä lähti toisella, että kun sen saa putsattua kans tähän malliin. Ja raaputeltua, mitä siitä nyt on lähtenyt sitten kesiin. Ja katsotaan. No niin, tää on se sama lokasuoja, mitä mä äsken näyttelin. Että toinen on vielä tuolla kuivumassa, kun mä pesin sen. Että kun vaihto toiseen aineeseen, niin ne rupes kupliin sitten maalit. Mä sitä rapsuttelin jo tosta, että aika hyvin lähtee. Mä tää aine on aika hyvä, saa sanoa. Että toi toinen on ihan paska, että sillä ei tehny mitään. Että tää oli vielä kalliimpaakin kuin tää aine. Että täällä nyt näyttäis lähtevän nämä punaiset maalit kaikki pois täältä. Katsotaan, jotka mä saan tänkin niinku rapsuteltua loppuun ja pestyä, niin miltä sitten tääkin näyttää. No niin, kokeillaan tuon päällipuolellekin sitten vetää tuota maalinpoistoainetta, niin nähdään, että lähteekö siitä kuinka noi spraymaalit pois, että vedetään tuota huonompaa nyt sit siihen ja mikä ei ainakaan tuohon pensselillä vedettyyn maaliin, niin ei oikein niinku tehonnu, että katsotaan käykö se tohon spreille. No niin, nyt siinä on ruvennut kupliin toi pinta, että näköjään spraymaalissa sitten toimii toi toinenkin aine, mikä ei toiminut pensselimaalissa. Että tää rupeaa aika hyvin tästä nyt lähtee sitten, kun vähän lastalla tuuppii. Eikös tää ihan oo? Oo, lähtee komeesti tää keltainen tästä. Täytyy sitten vielä toisen kerran vetää, että saa ton loput mitä jää niin pois. Ja sit tota mustaakin vielä pois tosta. Ei tarvitse hioa sitten niin hirveesti. Katsotaan miltä ne näyttää sitten jonkun ajan päästä. No niin, tommoset nyt lähti tää maalinpoistoaineella. Tota on hiottu jo aikaisemmin, että täytyy hioa vielä tuota mustaa maalia tuosta. Noista alkuperäistä pohjamaalia, mitä näissä on ollut. Ja takana tuolta täytyy kuukolla sitten rapsutella ja muuten. Että kyllä nämä aika hyväksi lähti vähän hioa ja värällä pohjamaalit näihinkin. Ja ne saa sitten jäädä odottaa sitten pintakäsittelyitä joskus. Aika moneen kertaan sain niinku tuohon pintapuolelle niinku pistää tuota maalinpoistoainetta. Se oli sitä vähän huonompaa. Tuolla lähti helkkari hyvin kyllä siellä toisella. Maali pois, mitä mä tuolta takapuoleltakin otin. Että mä katsotaan, mä putsailen niitä ja sitten verran pohjamaalin tuonne takapuolelle vielä. No niin, nyt ne olisi maalattu takapuolelta sitten pohjamaalilla ja jossain vaiheessa sitten karvetaan muutenkin maalailemaan, niin maalataan ne auton väriin takaakin. Ja vähän valuu tuolta näköjään, mutta ei se haittaa, pyyhitään. Ja nää täytyy hioa sitten vielä joku päivä ja katsoa onko lommoja, jos on, niin pistää pakkelia vähän ja vetää pohjaväri niihinkin, niin ne saa jäädä odottaa sitten. Ja tää oli tämmönen pätkä noitten lokasuaikien laitosta, että katsellaan taas jossain vaiheessa lisää. Ja no niin, kiitos jälleen, kun kattelitte videon ja pankaa tilaten kanava. Että näin on paljon semmosiakin, ketkä käy kattelee videot aina, mutta ei tilaa kanavaa. Että olisi ihan kiva, kun saatais vähän lisää tilaajia tuonne kanavalle.
Ei tässä nyt muuta tällä kertaa, että katsellaan ja se on morjensta.